Kuinka hauskaa on tallilla? Lapuella hammastangon vaihto ja sitten Julli pikku simoissa siinä tiputti kaljapurkin maahan ja kaikki suoraan mun päälle sitten auton alle. Se lämmitti mieltä semmoista. Mutta oli hyvä juhannus. Joo. Näytäs nyt kuinka se meillä tulee. Hän tulee siihen. Siihen niin. Suunnilleen. Eli täältä sitten tulee. Tuohon tulee lasi tai polykarbonaatti ja sit se tulee tänne. Tänne näin. Siihen isot flektit ja muuta. Mietitään nyt sitten vielä, kun saadaan noi posket siihen sovitettua, että laitetaanko tonne reunoille. Ei tonne nyt toki, kun tekis tonne vaan sellaiset pienet joku ilmaohjaimet tonne sivuihin. Tänne. Niin. Meillä oli viimeksi rakennettu tuohon tolpan viertävaste ja kaikkea. Nyt pohditaan sitä. Kuinka meidän käy? Eikä meillä tuu korkki vaan yli. Niin. Tässähän käy perkele kuin Heinosen kaasarin kanssa, että jos otetaan tekee takakuppi. Niin. Ei, otetaan tätä putkea alaspäin. Alta. Vai käännetäänkö? Jaa, niin. Se menee. Nyt se on vasta niinku... Olis hyvä, mutta se on sitten niin kaukana eteenpäin. Niin joo. Turvallisuussyistä halutaan pitää se mahdollisimman lähellä täällä. Joo, ei tarvitse niin montaa ostaa vuodessa. Niin. Ville kumminkin kolaa taas kaikki betoniseinä. Näinpä. Saadaan rauhassa kolistella. No, mietitään sitä sitten, että kuinka meidän käytön korkin kanssa. Miehekkäästi korkki luukusta läpi. Ja kyllähän meillä näköjään Ylisipilä Eeron fanipaita on laitettu sivuun, kun ei ole Eero lähettänyt meille uutta TVF Drift Groovin RX V8-mies, jotenka meillä on tänään ruuvauspaitana Proflexin paita. Ostettu paita. Niin on. Ja ostetaan ihan vesiletkuakin Proflex Oyltä, mutta kerrotaan siitä sitten enemmän kuin... Millaista ja millaisen vesiletkujärjestelmän me ollaan tultu tai päätöksiä? Satanan puikot tuosta. Täällä meillä on työstökeskus. Pilteman valmis pokkauslaite. Pitääks tähän sanoa se perinteinen, että nyt ei tehdä polveen vasten. Niin, pöytään vasten. Pöytään vasten ja... Pikkusen tällaisella haasteellisella. Ei ole niinku keskikorvella, että löytyy kääntökoneet ja kaikki omasta hallista. Tai siis Karvanaaman isän yrityksestä. Ja sitten meillä on vielä osatkin hukassa. Niin. Tämä on tällainen pieni palapeli, mutta kyllä siihen kulma saadaan aina rakennettu. Lappiukolla olisi sellainen helvetin iso tällainen kanttauskone siellä. Nurkas, millä se ei ole tehnyt mitään, mutta ei meillä ole tilaa sellaiselle. Ei hirveän montaa kertaa meidänkään tarvi edes tässä autossa alkaa kanttaamaan. Katsotaas nyt oikein mitä täällä. Mä en ole ehkä itse nähnyt koskaan kuinka tätä edes käytetään. No niin. Niin vaan. Aina päät se luisti toi peltu. No. Sehän puolivalmis. Ai niin joo. No onneksi meillä on pelti. Kyllä mä tästä niin. Laittaa uudestaan se sinne. Mikäs tästä tulee? Syylärin alakiinnikin. Syyläri löytyy meille täältä.
Se on iso, mitä US-partsi myi. Olisi ottanut ehkä vähän matalemman, mutta... Mut, ei sellaista nyt löytynyt. Täällä on jo ala joku kiinnike. Tänään hitsattu. Se tulee siihen päähän. Ja sit meillä on tuliseinä. Tuliseinä on jo siinä. Siihen tulee taas samanlainen ratkaisu kuin viime vuonna, eli tollanen puolikas lasi vaan siihen. Siihen ja sitten tosta, toi kokonaan on ilmautto. Todennäköisesti tehdään se vielä niin, että ei koteloida niitä sivuja. Katsotaan nyt sit mihinkä tulokseen me loppujen lopuksi tullaan, mutta tätä mieltä ollaan varmaan tällä hetkellä, koska mä oon ainakin tässä tehnyt sellaista tutkimusta ja Mika Keskikorve-autoa taas kun vertaa, niin siellä ei ole lämpöongelmia, mutta se on hyvin syylärillä rakennettu ja koteloitu. Eli me viimeisen päälle koteloidaan ja laitetaan Finjektorilta isoimmat spallit, mitä löytyy. Niin uskon, että se tehdään se jäähdytys tosiaan flekteillä ja sillä koteloinnilla. Näpätään sitten sinne kesken toukokuun sitten jonkunlaiset ilmaohjaimet, mikäli näin pitää tehdä, mutta... Mut, en usko, että niin pitää tehdä. Tankkiahan meillä ei tuu tänne taakse, eli flekti pääsee puhaltamaan ihan vapaaseen ilmaan. Ja mitään ei ole siinä tiellä käytännössä, ei etu- eikä takapuolella. Koriseppä täällä vääntää menemään. Ja priimaa potkaa. Saa Heinosen pojat taas ihmettelemään. Susta on tullut Heinosen videoiden vakiasiakas niin sanotusti. Niin pitää meidänkin lähetellä täältä terveisiä. Sä voit kaalassa sit opettaa Heinosen nuoria poikia, kuinka tehdään polveen vaste. Otat pojat polveen vaste ja näytät, kuinka väännetään. No. Noniin. Joskus joutuu vähän soveltaa. Se on joo. Kyllähän näitä voitais tossa laihialla käydä vääntelemässä, mutta... Perkele, kun menee yhden pellipalan kääntämiseen se tunti ja sitten kun... Udolla on aina niin kiire, että pitää vaan tunti kahvitella, niin se on 2 tunnin reissu, kun käy siellä. Niin pääsee helpommalla, kun tekee vähän tällaisilla 80-luvun askeettisilla hommilla. Tää on kumminkin viime vuonna ostettu teille. Se on kyllä. Se investointi, mä viime vuonna oikein investoin työkaluihin, niin tällä se viimeisen päällä olevan jutun. Kyllä toikin 100 varmaan maksoi. 80 ja sitten tää yläleuka on tarkoitettu, että se vedetään sakkeleilla siihen kiinni, mikä ei... Se ei oikein toimi sillä lailla. No, katsotaan seuraavaksi, että kuinka meillä menee... Jos sen saisi kunnolla kiinni tällä kertaa. Täällähän meillä on legendaarinen, joku voi tunnistaakin Biltemon mainoksista. Avataas vähän ja tsiikataan tänne. Tällähän me aloitettiin meidän työkalu, tai näillä työkaluilla me aloitettiin tää meidän riftingura. Se maksoi varmaan, kyllä toi maksoi joku yli 100 silloin. Se oli kans 2016 aloittelevalle driftingmiehelle suuri raha, kun se hommatti. Sen jälkeen me investoitiin tollaseen, täältä varmaan kilpurin läpi saadaan zoomattua, niin Top Tooli tuli aikoinaan, jos... Muistatte jopa meidän tekemä tyylikkään mainosvideon. Niin. Tuli sellainen, katsotaan, jos on keväällä Wyffentaalia, niin ostetaan toinen joku tollanen saman tyylinen, niin ei tarvitsisi pussista aina repiä, vaan saisi olla tallillakin toinen vaunu. Et terveisiä sinne Rikulle vaan, tarvitaan hyvä diili. Se on hyvä, että täällä on kaikki noin 80-luvun pihdit ja kaikki. Katsotaas kuinka meidän nyt käy.
Se on, jos opettelee liian hyvällä, niin ei tuu mistään mihin. Tää on kyllä paska. Tää on paskalaitos. Se ei pysynyt nyttekään siinä paikallaan. Onneksi se on vaan alakinnike, niin se ei edes näy. Naputellaan samalla. Niin joo, kun opettelee liian hyvää. Tolppanen laittoi viestiä, että pitäisi laittaa kori grilliin toi auto. Mä sanoin, että on sitä pojille sanottu, mutta ei nyt olla vielä ajateltu. Niin mä sanoin Timolle, että pojat on ihan tyytyväisiä vaan, ettei tarvi lumihanges rakentaa autoa. Että kaikki muu on plussaa, että kun saa katon pään päälle ja lämpöä vähän halli. Mitäs valmistuu? Pääty. Äijähän täällä ihan leipuna. Ihan vittu taas polveen vasten. Niin vaan tuu. Mitä, tuleeko siitä kompaktin perä? Me tarvitaan BMW kompaktin tota. Varmaan yhdistetty. Säätänämaa juttu. Voi olla. Se ei ole vielä wifillä. Joo, eli laitetaan tollaset tohon päätyy, siitä lähtee sitten puskuri ja kaikkien muiden toi takakehikko. Kehikko niinku valmistumaan, koska ainakin 2020 Suomen säännöissäkin vaaditaan, oliko se kahdella M8-pultilla vai miten se oli? Vai neljällä per puoli. Tännekin tulee niin joo, alas vielä. Joo, tosiaan koko häkki tulee siihen. Putket on jo tuolla maailmalla Onniselta, kun me ne otettiin tietenkin. Kyllä. Siellä on valinnanvaraa ja sieltä saadaan aina Jullin piikki otettua. Joo, siihen tulee tollanen. Katsotaan sitten. Täällä on jo hitsattu pyörän kaaret. Ei pääse savu sisälle ja kaikki muut reijät ja muut on vedetty. Eli ei se levity pellillä. Tossa on kyllä Karekasopilta lasikuitu lokari, mutta se tulee sitten tähän päälle. Saadaan vaan kaikki paska pysymään muualla, ei mene tonne minnekään geitiin. Näin se tulee ja tosiaan sitten tilaahan tänne jää hyvinkin. Ja ei se ihan HGK pajan näköistä duunia, mutta eipä meidän tarvi tätä näytellä kenellekään, miltä tää näyttää, vaan pääasia, että se on toimiva ratkaisu ja sehän on. Kaikkihan vielä maalataan ja muuta, niin onkos meillä muuta? Ei kai meillä muuta ole tänään. Niin joo, vielä sellainen, että tämähän on ihan hyvä, kun se tulee taas tuollainen putkikehikko tänne taakse. Niin mikäli ajaa kovempaa seinään, niin voidaan vaan uusia sellainen sinne kiinnityspaikat. Ehkä vähän, jos oikein lujaa ajaa, niin vääntyy, mutta toivotaan, että se vääntyy jostain muualta kuin tosta. Ja Ville tekee niitä hyllyä sitten 10. Valmiiksi väännetään. Niitä on bussissa aina valmiina niitä kehikoita. Voidaan napata sieltä vaan niitä. Helmaahan ollaan hitsattu. Tai Lartsa. Siellä oli aika paljon hitsattavaa. Voinut vaihtaa koko kynnyksen, mutta ei se mitään. Ne on nyt hitsattu ja sit maalataan, niin tää 10 vuoden drifting auto
Sitten edellinenkin oli 10 vuotta. Ei meillä, mutta maailmalla. Niin tämän pitää kestää nyt 10 vuotta sitten. Moottori saa mennä rikki, mutta kori ei. Sehän nyt toki riippuu kuljettajasta, kuinka lujaa ajetaan ulos. Kyllähän se. Tai sitten joku ajaa päin. Niin, Hietaniemi esimerkiksi. Se ei enää aja samaan aikaan. Se oli kyllä pieni pusu ja kaksi sormea poikki ja amputoitiin ja mitäs muuta siinä. Kylki, helma ja kaikki. Semmosta, mutta mä menen tänne mun omaan konttori täällä TT Speedin kahvikuppi mua odotteleekin. Ja saa pieni vinkki, että jos hinkkasen sini tuo kahvia bussiin kesällä, niin sanokaa, että ihan saa viedä kotia tällaista Arvid Nordqvist Reko. Mä oon yrittänyt sitä sekoittaa aina Kultakatriinaa ja juhlamokkaa, että ollaan päästy siitä eroon. Ja kyllä se ihan kohta alkaa olemaan loppu, mutta yksittäin tota ei kannata laittaa. Et terveiset vaan sinillä. Kiitos hyvästä kahvista. No niin, täällä meillä on salko valmiina. Mitäs siitä tulee? Tai kysytään, että mitä siitä pitäisi tulla? Takapään runko käytännössä. Käytännössä se. Eli siitä tulee. Tuleeko se nyt tuolta meillä niinku sieltä tolpasta asti tai sieltä? Tunnin. No tossa näkyy tuolla apukuskin puolella toi päivä lätkä, niin se lähtee siitä yläreunasta. Sieltä lähdetään taivuttaa ja sit se tulee tuohon meidän luukkuun ja katsotaan kuinka käy. Yhdestä puusta pitäisi. Ja sähköasennus Pohjanmaa sponssas putket, niin Julli tuli tänne vartioimaan. Mä sanoinkin tossa, että kun Puumala kovaa miettii, kuinka tässä menee, niin mä sanoin, että no sanot sit suoraan tuohon viereen vaan, että tuo uuden salon, niin saadaan opetella, että kuinka se taipuu. Mutta eikä se taivu. Jotain pieniä modauksia sä teit. Vähän tiivisti, nyt se on taas lähtenyt irti. Sen jälkeen toi valurauta toimittaa hitsaus. Se voi olla vähän haastava. Tähän voitais Puumala ottaa yksi sellainen tarina, kun Julli on tässä. Niin kerro sun paras muisto Jullista. Lapuella hammastangon vaihto ja sitten Julli pikku simoissa siinä tiputti kaljapurkin maahan ja kaikki suoraan mun päälle sitten auton alle. Se lämmitti mieltä semmoista. Mutta oli hyvä juhannus. Joo. Mitä tähän kommentoi Julli? Sattuuhan näitä. Näitä sattuu. No ei se mitään. Puumala on itsekin tehnyt sillä lailla, että se aikoinaan laski vedet vanhasta autosta maahan ja sen jälkeen se mietti, että mitä se tekee sitten, että kun se menee vaihtaa laturin, niin sinne se kömpi makaamaan niiden itse laskettujen vesien päälle. Sitten kaikki kävi siinä kehumassa, että on kova jätkä, kun tekee tuossa märässä hommia. Mä sanoin, että kyllä se oli nyt omaa tyhmyyttä, kun ei voinut odottaa, että vähän ämpäri jostain. Ei. Fordimies, se on eri mies. Täällä modataan jopa erilaiseksi päätä. Lämpäristä. Kaliksi on perseestä, ei voi muuta tarvita. Tekee kaliksesta Defan. Se on erikoista. Onks vihreät maali? On. Muistetaan maalata. Oli siihen heti. Mikä se on se sininen auto, missä on sellainen hirveä Volvo. Siitti? Mikä? Ron Petty, Richard Petty.
Sinne vaan lauta päähän ja se on siinä. Hakee vähän vetopituutta. Alkaa tulemaan. Ja sulla on lumiko. Sulla on Nissan 200 lumiko. On. Siipi vai wheelbarsi? Jos nyt kumminkin ihan joku muu. Hyvä, kun tää piltävän lesti on aluks väliä, mutta sitten kun on taivuttu, niin ei vitullakaan itse. On isompi vasa. Kaukan. Tullaan se oikein kamerankaan kattomaan. Ei, kun vaan malli tänne oikealle puolelle. Sen pitäis mahtua menemään tässä, niin... Tutti! Seuraava kurvi on vaan ongelma. Se on vähän erilainen. No niin lyhyt matka ja tossa on niin pitkä väli tossa. Niin joo. Mutta... Ehkä me siihen keksitään jotain. Sä yrität olla nopea. Älä syö munaa. Noin tyytyväinen tuolla. Kato munaa. Älä syö. Älä syödä, kun täällä on jo 30 ja 20 sekuntia. Sä häviät. Mutta montako tässä pitää saada oikein? Ei! Kaikki pitää saada. Ja 20. Mä saisin kameralle. Kato, jos me saadaan niinku... Voi vittu. Tää on kyllä suoraan Teemun kopi. Tää on ihan... Ei tässä oikein syödä. Tää on meidän. Pasi. Ota, mä kirjoitan vähän vaikeampia. Niin. Ei vittu muuten sääntöjä kesken. Ei, muna ei saa syödä. Ja aika. Niin joo, alkaa nyt. Me yritettiin huijata ja onnistuttu. Ai ei, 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 tai seuraava jakso odotellessa tsiika edellinen jakso tuolta. Ja muista kommentoida, kyllä mä jotain vastailen niihin.